Terveiset Gdynia Poltsousta, heinäkuu 26 kyseessä. Meillä on täällä Kaleonilla 6 venettä esillä: 335 GTO, 375 GTO, 430 Explorer, joka myytiin eilen, 560 Fly ja sitten Kaleonin lippulaiva Kaleon 800 Fly. Käydään tutustua tähän klassisen designin Kaleoniin, joka kylläkin tunnistaa Kaleoniksi jo kaukaa. Ja tuolla on vielä jonon viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, niin Kaleon 620 vai. Mutta mennään tutustua tähän 800 vähän tarkemmin. Noin. Iso uimataso. Tähän mahtuu melkein pitkittäin Williamsi poikittain hyvinkin iso taivesiettäjä. Miehistöhytti tässä versiossa on 3 miehistöjäsenelle vuoteet: ylävuode, alavuode ja sitten on vielä tuossa välissä vuode. Käynti konehuoneeseen. Täällä on nyt MTU:n moottorit, saa myös Mannin moottoreilla. Ja tänne on toinen pääsy sitten tosta avotilan lattiasta. Miehistöllä oma WC-suihkutila, liesi, mikro, allas, jääkaappi. Löytyy tarvittavat fasiliteetit miehistöllekin. Jatketaan sisälle päin. Leveät portaat molemmin puolin kylkeen johtaa avotilaan. Avotilasta löytyy molemmilta kyljiltä avattavat sivuportit. Tuolta tulee joystick-ohjauksen ulkojoystickin laatikko tulee sieltä esille. Iso uusohva. Tän veneen tilannut on näköjään halunnut lasikutupöydän, sais myös tiikkisiä. Tuolta saa yhden television lisää, mikäli halutaan ulkoa katsoa. Oviaukko halutessaan aukeaa kokonaan. Mennään sisälle. Ensimmäisenä sisällä tässä on tämmönen pieni baarisaareke, ja tietysti Kaleon tekee räätälöityjä ratkaisuja, mikäli asiakas jotain muuta haluaa. Päivä WC suoraan tässä heti salongin oven vieressä. Iso sohvaryhmä. Tuolta tulee tosi iso televisio ylös. Ruokapöytä heti pentterin vieressä. Ruokapöydän ääreen mahtuu 8-10 henkeä hyvinkin. Täysin varusteltu pentteri, astianpesukone, liesituunet, toi liesituunetin isot kylmätilat löytyy sieltä. Ja lisää sitten sieltä laatikkomalliset. Ja vielä yksi. Kipparin penkki. Ja tässä on valittu myös toi apukuskin penkki. Saa yhdellä penkillä, mikäli haluaa tähän vähän enemmän vapaata tilaa. Molemmilla kyljillä sivuovet. Oikea ovi on vielä kiinni. Vasemman kyljen ovi on nyt jo avattu. Viinikylmiä. Ja sitten mennään katsomaan kajuttiloja. Heti vasemmalta kyljeltä löytyy 2 hengen kajutta, joka näyttää tältä. 2 erillisvuodetta. Ja jokaisessa kajutassa on oma WC-suihkutila. Tämän kajutan suihkutila näyttää tältä. Lähes vastakkaisella puolella oikealla kyljellä myös 2 hengen kajutta. Nämä vuoteet saa kiskoilla yhteen, mikäli haluaa. Ja sieltä kylpyhuonetila näyttää tältä. Kaleonin tapaan isot säilytystilat. Siellä on nyt ylimääräinen patja laitettu varastoon sinne. VIP-kajutta keulassa. Vähän isompi sitten jo tilaltaan. Iso vuode. Hyvät isot runkoikkunat. Säilytystilaa jälleen kerran.
tankokaappia, hyllytilaa hyvinkin paljon. Meikkipöytä, kylpyhuone siellä, lasioven takana suihku. Ja sitten omistajan valtakuntaa keskellä venettä, molemmilla puolilla runkoikkunat, iso vuode. Tähän on tehty tämmönen pieni sohvaryhmä. Omistajan kylpyhuone löytyy sieltä. Suihku perässä. Ja kaikki tämän veneen suihkut niin on varustettu myös tuollaisella sadesuihkulla. Meikkipöytä, toimistotila ja sisälle käveltävä vaatekaappi. Siellä on vähän tankotilaa ja sitten tankokaappia, hyllykaappia lisää löytyy sieltä. Jatketaan tutustumista eteenpäin. Mennään takas tuohon salonkin ohjaamokorkeuteen ja sieltä sitten yläohjaamolle. Mennään vaikka tosta sivukannen kautta. Näkee nekin. Täällä on yön aikana tullut pörjäisiä. Ei ole vielä pesty tällä päivällä. Täältä löytyy yläohjaamo. Ja ihan täynnä pörjäisiä sekin. Ohjaamo, 2 istuimet, hyvä iso auringonottotaso, wet bar, mistä löytyy sitten jääpalakonetta, jääkaappia, kylmäsäilytystilaa. Tuolta erillisen saarekkeen alta löytyy grilli ja siellä on sitten kylmäsäilytystilaa ja totta kai allas löytyy sieltä. Ton altaan kohdalla on myös hana. Ja tässä veneessä tää flaikkarin takaosa on jätetty kalustamatta. Siihen tulee omistajalle vesileikkikaluja, suplautaa ynnä muuta purjelautaa. Taisi olla joku kajakkikin tulossa. Siinä nopea vilkaisu Kaleon 800 Fly, meidän lippulaiva. Tän veneen sisustus tehty pohjoismaiseen tapaan, vaikka tää lähtee Välimerelle. Tummaa pähkinäpuuta, hyvin maltilliset kuosit ja värit. Näin, kiitoksia.